asiassa aina ollut ovi auki? Mä tein siihen. Ah, okei. Okay. Nyt se on paljon sepempi. Niin joo, no on. Hei, onks sä katolla? Eh. Sä ihan näkyis, kun ois joku varjo mennyt tuon. Jaa, eikö se olikin toi taivas? Läpi lähestyttöä tolleen. Käydä sulkee kattoon. Alaa. Tässä on he. Huh? Kyllä. Pitää vielä tätä ruokaa meneillä. Olis mukkoja puuta laitettu. Piru vie. Sinne laittaa nyt tuonne. Että meillä on kyllä ruokaa enemmän kuin lakisalleen. Niin. Meillä on 19 tonni kalapurkki, 9 suklaapatukkaa, 9 litraa, 124 paistettua kanaa. Ai tossa oli vielä lisää suklaapatukkoja. Sitten tässä on paistamatonta kanaa. Tässä oli vielä yksi tunapurkki. Sitten tässä kanat paistumaan sitten niin. Ihanasti siihen niin. Mitä? Split. Oliks täällä vielä se puuta? On, pitäis olla. Täältä olis kaks barrikaadin, että. Niin. Joo. Mä en tiedä, tarvitaan meni. Spike, no kyllä niitä voi laittaa vielä. Parista kohtaa puuttuu, kun on niin kulmii siellä sellainen auki, että. Niin. Mä en tiedä vaan, että miten ne C4-loset toimii, että heitetäänkö ne vai pistetäänkö ne kiinni vai. Joo. Sitä mä en tiedä. Testi. Käve! Tyhmän näköistä mulle. Katsotaan. Öp. Tällä on. Näyttääks mun pää alalla? Ui ui! Vahinkolaukaus. Kohti joku tulee tänne katsoa, mitä tää reuhota. Mennäänkö laittaa noin loput barrikaadit? Slide. Mä otin yhden. Kyllä. Tää kulma on aika hyvin suojattu. Tuo on ehkä vielä yksi. Tää on silleen, ettei sit mene tota. Sun oven seinämä ei pysty kyllä ihan kokonaan suojaan. Joo, hei. Onko se? Juu, ole. Ai sä toteutit ton tolla, okei. Okay. Tää puoli on niinku valmis. Juu, kyllä. Eiks vaan? Oh.
ehti säikytellä siellä. Iko. Mitä? Aha. Tos. Joo, mitä? Niin. Mihin sä hävisit? Mä olen täällä laittamassa barrikaade. Joo. Mä pistin tähän yhteen väliin tommosen. Tee tänne ylös pääse kiipeämään. Okei. Onks toi siellä? Oh. Joo. Olin valmiina ampumaan. Ei oo kivaa, Simmon. Ei, täällä ei meinaa nähdä enää hevon vittu. Au. No nyt tuolta ei pitäis päästä mistään enää tuolta. Tuohon toiseen kylkeen. Olisiko nyt semmonen hetki, että uskaltais mennä hyvin mielin nukkumaan? Joo, venttää nyt, kun löytäis takaisin sinne. Näkyykö tää valo hyvin ulos? Kyllä se ainakin täällä näkyy, se varmaan tonne kauas sinne. Niin. Mietittääkin vois hyvin olla semmonen ihan pikkunen metallitölli. Jep. Loppujen lopuksi aika vähän tilaa käytössä sillä. Tätä saat tänne sisään. Oi se alkoi. Ei, mutta ei sit se mennä tässä läpi. Voi laittaa tätä. Ei sitä voi laittaa, kun sit se on tuolla yläkerrassa. Niin, astu saa sen päällä. Pikku barrikaadit pystyy laittamaan. Jep. Oliks toi yläkerran ovi nytkin? Oh. Mä en keksin, mihin tää yhden barrikaadin laittaa. Se on nyt. Saa odottaa sit vuoroa. Niin, niin. Joo. Täytyy sammuttaa valot. Jep. Ehkä ihan kaikki. Olipas pimeätä. Pitäisikö mennä tähän makuupussin päälle? Joo. Miltä näyttäis mä tästä diskonetta? Kävi niin, että tuli pimeätä ja... Ah, niin. Nyt se niinku näyttää tää ihan tajukankaan tos. Joo. Juu. Mutta mä siin makuupussin päällä kun... Joo, ole. No niin, hyvä. Toivottavasti ei siellä kettää käy nyt sit. Jep. En usko ainakaan, että kettää pääsee sinne. Niin. Tai joku, kenellä on paljon C4, niin voi ehkä me oltuis mennä sinne. Niin, totta. Jep. Mikä te? On. Mut ei siellä nyt niin kauheasti mitään ihmeellisyyksiä oo. No ei. Ei pystyis korvaamaan. Niin. Mitä siellä veti viestejä täällä on tullut? Onks tullut jotain uusia Steam-seilejä muuten? Loppus. Ai niin jo. Skulls of the Shogun. Lunar Ride Edition. Mikä vittu tää? That shall be all. Bye bye.